No niin, morjesta vaan kaikille. Yksi kappale olisi lahjoituksia ja sitten käydään kasaamassa Movember-setti. Ja lahjoituksen meille on tehnyt sen niminen sälli kuin Boot School 65. Ja käydään katsomassa, että mitä siellä onpi. Ja sieltä paljastuu Roberto Luongo Jack Aikkelle ja nätti Jetsin paita ja 88 kolikkoa. Kyllä. Kiitoksia kovasti lahjoituksesta. Hyväksytään tarjous. Noin. Aktiivisiin mennään. Tai siis no eihän sinne olisi kyllä tarvinnut mennä, mutta mentiin kuitenkin. Sitten siihen settiin. Ja Movember-setti. Ja tästäkin setistä nyt täytyy sen verran vielä lähettää kiitoksia Salmiakki Kalalle, että hän lahjoitti meille 6 kappaletta näitä Movember-keräilykortteja. Ja sitten tässä on pari näitä, mitkä mä sain siitä Elite Cupin voitosta. Pari kappaletta näitä joutui sitten vielä tähän päälle ostamaan, joutui muutaman pelaajankin myydä. Mutta lähetetään se settiin, saadaan sieltä kolme hyvää pelaajaa. Tai no, niin. En nyt sitten tiedä, onko toi Auston Matthews kovinkaan kummonen vielä, mutta siinä on se suurin tähti tästä paketista, Connor McDavid. Sitten Aaron Ekblaadiakin tuun kyllä kokeilemaan. Auston Matthews saa nyt jäädä sitten tonne kokoelmiin odottamaan, että jos se saisi joskus jotain uppia. En tiedä siitä sitten, mutta olisi ollut kyllä nätti, kun olisi ollut Patrick Laine tuolla tossa setissä. Me joudutaan nyt tehdä kyllä, ikävä kyllä, sillä tavalla, että helvetti näitä nappuloita, painan aina vääristä. Joudutaan nytten Modano siirtään tohon ja Erik Lindrosille tuli lähtö niin sanotusti. Vaikka Lindros perkelee hyvä onkin, mutta siinä on vain ja ainoastaan se syy, että synergiat ei nyt oikein mätsää. Mitä mä sekoilen? Mun piti laittaa tänne se McDavid. Kyllä, McDavidiäkään ei vitti oikein sentterin roolissa peluuttaa, koska no 77. Niin, no onhan mulla toi Jack Eichelkin tossa. Ja silläkin on 78, kun sillä on, että periaatteessa no joo, yhden pinnan parempi. Mut joo, mä mietin sitä, että tossa jossain vaiheessa vois sen jonkunnäköisen vaihtopäivänkin järjestää. Mulle nyt ei mitään ihan älyttömiä ukkoja, että toki toi Lindros voidaan sinne laittaa ja mä yritän sinne raapia jotain pelaajia. En nyt tästä joukkueesta viitti oikeastaan mitään laittaa, koska mulla ei sitten heti näitten ukkojen tilalle ole mitään ja haluan kuitenkin pelata, mutta yritän sen toteuttaa, koska sitä on niin paljon pyydetty. Jees, nähdään taas myöhemmin. Morjens.